Iinu Sumark ja Juhan Harju tuntevat toisensa kuin omat taskunsa, pelasivat viime vuonna Luulajassa. Sitten lähtee Kaasonin veto. Siellä se pyörii maalin edessä. Vokoon torjuu. Ei torju enää. Ei torju enää. Vaan Harju iskee kiekon häkkiin. Tällä tavalla irtokiekoista sitä pääsevät ruotsalaispelaajat hakkaamaan. Ja Vokoon näyttää siellä, että ollaan aika rajusti maalivahdin alueella. Vain 17 sekuntia ennättää kulua. Ruotsi tekee avausmaalin. Ja hakkaako sen lopulta siitä sitten Linus Umark vai Juhan Harju häkkiin? Joka tapauksessa molemmat Moskovan Dynamon pelaajat siellä hyörivät ja pyörivät. Pelasivat viime vuonna vielä Luulajassa loistavan kauden kumpainenkin. Ja niinpä tämä kenttä saa sitten maalin aikaan. Juhan Harju maalin tekijänä. Vielä kerran sama tilanne. Seurataan nyt. Vokoon torjuu eteensä useita kertoja. Sieltä tulee Kaasonin veto. Kiekko pomppaa takaisin. Sitten hyöritään ja huidotaan ja hakataan. Ja selvä maalihan se on. Siinä tsekki puolustajat kadottavat täysin kiekon. Ja niinpä pääsee Juhan Harju iskemään maalin. Ja Ruotsi johtaa välieräottelua 1-0. Juhan Harju maalin tekijänä. Mortensson, Lukas Kaspar kaksin kamppailussa. Sitten sinne painaa nimenomaan Viktor Hedman, 19-vuotias ruotsalaisen kolossi, tämä puolustaja, joka nyt päivystää siellä maalin edessä. Sitten lähtee laukaus ja sinne menee! Tomas Moicic lataa viivalta ja onko siellä joku ohjaamassa? Aika helpon näköisesti painuu ohi Jonas Gustafssonin, mutta tsekki tekee tasoituksen. 2.32 erää jäljellä. Ja oikeastaan ensimmäinen ja yksi niitä harvoja tsekkihyökkäyksiä. Ja onko siellä Jiisi Novotti Mailoinen? Ei, kyllä se merkitään Tomas Moicicille. Muodu puolustaja 17.28. Hyvä tsekkikarvaus. Novotti pelaa kiekon Moicicille ja sinne se painuu ohi Jonas Gustafssonin. Onhan siinä Mortensson sopivasti oman maalivahtinsa edessä. Todella laadukas laukaus lähtee Moicicilta ja tsekki tasoittaa ottelun 1-1. Erik Karlsson. Pakikaverina nyt Oliver Ekman Larsson. Karlsson, Ekman Larsson. Ja vie kiekon syvälle tsekki alueelle. Maalin eteen. Sitten se pomppaa ilmaiseksi ja Andreas Engqvist iskee 2-1. Siinä tsekkipelaajat möhlivät oman maalinsa takana oikein urakalla. Ja täydellinen möhläys, täydellinen munaus. Ja kiekko pomppaa suoraan Andreas Engqvistin lapaan. Ja Ruotsi menee 2-1 johtoon. Siinä se kuuluisa ruotsalaispomppu nyt tulee. Niitähän peleissä aina nähdään. Engqvistin ensimmäinen maali myöskin tässä turnauksessa, 31-25. Ja katsokaapa uudelleen, mistä se tilanne lähtee. Täysin vaaraton heitto maalin taakse. Ja siellä se kiekko pomppaa sitten maalin eteen. Siellä on tsekki puolustaja, siellä on ruotsalaispelaaja. Kuka sinne lopulta sitten pääsee väliin? Joka tapauksessa Andreas Engqvist täysin vapaana maalin edessä. Ja saa lyödä kiekon ohi Tomas Vokounin. Tsekin viimeinen mahdollisuus tässä ottelussa tulla tasoihin ja viedä jatkoajalle tämä peli. Ruotsi vie aloituksen ja sitten alkaa viimeinen tsekkivyöry. Sekunnit kuluvat. Tsekki pitää kiekon maalin takana. Oma tsek ja sieltä tulee Sieltä iskee puolustaja Karel Rahunek. 8 sekuntia ennen ottelun varsinaisen peliä ja päättymistä. Karel Rahunek lyö pelin tasoihin. Oolala, mikä ottelu! Moskovan Dynamon 30-vuotias puolustaja räjäyttää pankin. 8 sekuntia ennen loppua. Ruotsi vie aloituksen, mutta tsekki riistää kiekon. Ja mikä ottelu! Sieltä tulee! Onko se Voracek, joka tarjoilee siihen paalu paikalle? Karel Rahunek iskee ranteet lukkoon ja antaa tulla niin, että koko tsekki orkesteri hullaantuu täydellisesti. Peli on tasan. Loistavia pinnamääriä viime vuosina kerännyt puolustaja, joka pistetään avaamaan tämä homma. Ja sitten Magnus Johansson vastaan Tomas Vokoon. Ja Johansson vetää taivaan tuuliin. Johansson vetää taivaan tuuliin oman laukauksensa. Linköpingin puolustaja. Ja Vokoon seisoo kuin muuri paikoillaan. Lukas Kaspar aloittaa.
Pisti Pekka Rinteelle längistä sisään. Mikä on Kasparin ratkaisu nyt? Ja Kaspar uittaa häkkiin! Lukas Kaspar uittaa häkkiin! Jonas Gustafssonin jalkojen välistä on kova kaveri tämä 24-vuotias Kärpissä pelannut pelaaja. Taas aloittaa ja taas laittaa kiekon maaliin. On siinä kova kaveri. 6 vuoden takainen San Joseen ykkösvaraus näyttää ja kiittää, että hänet valittiin joukkueeseen. Sieltä se liruu tolpan kautta ja sitten ruotsalaisvastaus tulee tässä. Ruotsalaisvastaus tulee tässä, Linus Umark, ja kuljettaa ja lataa kyllä komeasti. Lataa komeasti ohi Thomas Vokounin. Se oli jäätävä, kylmäpäinen ratkaisu Linus Umarkilta. Noin, pieni odotuslaukaus ja sitten Vokoun jollakin tavalla jäätyy ja nukahtaa. Jan Marek täällä jo valmiina pyörimässä. Täysin samassa järjestyksessä menee Marek. Harhauttelija veivasi ja silloin Pekka Rinteen ohi kiekko pomppasi tolpan kautta. Mikä on Marekin ratkaisu? Nyt komea on! Komea on! Marek iskee toisen maalin! Marek iskee toisen maalin! Ja nyt on kova paikka! Nyt on kova paikka Ruotsilla! Toni Mortensonin on pakko iskeä häkkiin! Vielä kerran Jan Marek! Reilu vuoden takainen Venäjän liiga maalikurikuuden voittaja. Ja sitten on Toni Mortensonin pakko tehdä maali. Tšekki johtaa tätä rankkarikisaa. Mortenson vastaa Vokoon. Ja Mortenson! Ja Tšekki menee loppuotteluun. Sitten vuoden 2006. Ja jälleen se voittaa rankkarikilpailun. Jälleen se voittaa rankkarikilpailun. Se voitti puolivälierissä Suomen rankkareilla. Se voitti Suomen välierissä rankkareilla. Lukas Kaspar ja Jan Marek iskivät kiekon maaliin. Ei tarvittu klepisiä tällä kertaa. Vuonna 2001 välierissä Prohaska, Ujčić onnistuivat. Jörgen Jönsson onnistui. Ei riittänyt Ruotsille. Ja näin Vladimir Ružička viimeisenä valmentaja vuonnaan katsoo, kuinka Toni Mortensonin ratkaisu epäonnistuu. Thomas Vokoun tšekki maalilla torjuu vuoden 2005 maailmanmestaruuskilpailun paras maalivahti. Ja lähellä on, ettei sama titteli tule täällä, jossa tšekki vielä loppuottelussa pystyy sitten homman hoitamaan. Mutta nyt se on tehnyt sen, mitä joukkue on hakenut kipeästi.